No niin, moikkelis kaikille, Kalle Puh täällä. Ja tänään olisi luvassa Coffee Shop Simulatoria. Joo. Elikkä tosissaan, tänään mulla olisi tarkoitus avata tällainen kahvila. Tässä on mun punainen pyörä. Onneksi ei ollut keltainen. Ne, jotka on katsonut mun videoita tai jotka tuntee mut muuten, niin tietää, että keltainen on ehdoton ei. Keltainen on nallepuhväri. Okei, hei, kattokaa miten makea puisto täällä on. Ja sitä on niin aika siisti kaupunki. Hyvä paikka perustaa kahvila. Okei. No, mulla on 50 nytte. Katsotaas. Eli mun pitää aloittaa ottamalla tää paketti. Ja täällä on kakku. Okei. Mä laitan tän kakkun tänne. Näin. Ja mä näin täällä ulkona mielenkiintoisen näköisen asian, eli tällaisen, mihin mä todellakin haluaisin mennä asumaan. Mutta se ei nyt ole mun koti. Okei. Eli pahvilaatikot sinne. Mitäs sitten? Voin ottaa tästä hinnan. Okei. Paljonkas pistäisi hinnaksi? Olisiko semmonen 2,50? Tää on vaan vaikeeta pistää sitä. Noniin. 2,50. Ja nyt mut käsketään vaan mun kahvila. Eli mun ekaan päivään. Tervetuloa. Mulla ei ole täällä mitään muuta kuin joku homeinen kakku. Toivottavasti se on homeessa. Mutta toi kakku, mitä sä haluat, ei kyllä ihan näitä niinku tuolta, mitä mulla on myynnissä. Mutta sä saat nyt sitä, mitä on. Mitään muuta ei oo. Okei. Ootas nyt. Mä oon niin taitava näissä. Näin. Joo. Mä olen erittäin yllättynyt, että sä halusit kakkua, koska eihän mulla täällä mitään muuta olekaan. Toivottavasti maistuu. Se on tehty rakkaudella. En kyllä tiedä kuka tän on tehnyt, mutta luultavasti joku, joka osaa. Mulla ei sit näitä kahviakaan tässä enää ihan varmaan hirveästi. Täällä on joku unine. No ei ihme, että sä haluut kahvia. Mutta ei ihme myöskään siksi, että ei ole mitään muuta tarjolla. Mä luulen, että mun varastot alkaa kohta loppua. Sitten te jäätte ilman. Sitten mulla ei enää ole yhtään mitään muuta. Okei. No, mä hämyyn ihan liian halvalla. Nyt pistään kyllä kahvia hinnakkaammaksi. 3,80. Nonni. Tarvitaan nimittäin rahaa. Mulla ei ole täällä nyt yhtään mitään tällä hetkellä. Tässä mä voisin croissantteja. Okei. Ostan croissantteja ja kahvia. Kahvista tykättiin niin paljon, jos taas niitä sitten noin. Hetkinen, menikö se nyt? Eihän se mennyt.
Mitäs täällä on? Täällä on vaatekauppoja. Varmaan seinää pöksiä, mutta mä en käytä. 100% organic-kauppa. Mä en pääse sisälle. Tuossa mun vieressä. Tommonen, moro. Tuolla jotkut miettii kuppikakkuja. Mut meillä ei nyt tällä hetkellä oo. Otat sun lounas. Ai niin, me ollaan auki. Kello on aika paljon kyllä. Sori, mulla täältä tippuilee lähetyksiä. Ei kannata välittää siitä yhtään. Hei, voinko mä... En mä pysty roskista siirtää, voi itse. Okei. Ja sitten vielä lisää kahvia. Juotte niin hirveästi kahvia. Okei, eli päivän viimeinen asiakas. Sulle croissantti. Sä saat ekana maistaa kuule tätä ihanaa croissanttia. Toivottavasti tykkäät. Se on tehty rakkaudella. No niin. Ja mä päätän päivän. Tämmösiä. Näyttää vähän mun pyllyiltä. Kannattaa asiakkaiden kuulen sanoa, mutta eipä se. Eipä siinä mitään. Tää on mun paikka. No niin, ja päivä 2 avattu. Kalle Puhin kahvila. Hetkinen, eikö mä muuten saa vaihtaa tää? Onpa tylsä. Tän nimi on vaan Coffee Shop, kun tää voisi olla Kalle Puhin Coffee Shop. Joo. Te haluatte niinku aina näitä kaikkia. No, asiakas on aina oikeassa, mutta mä menen vararikkoon. Sen takia mulla ei kohta enää ole tuotteita. Mutta toisaalta te kyllä maksatte mulle näistä, että saanhan mä tästä onneksi rahaakin. Sä halusit vissiin vaan pelkän kahvin. Jopa oli yllättävää. Aika panna suuhun, anna pikkukalle korkealle. Kohta multa loppurahat, oikeesti ei ollenkaan. Tuotteet vaan on lopussa. Pikkukalle vararikossa. Ei oo enää kuin kahvi jäljellä. No, te haluatte ostaa kaikki. Ostakaa vaan. Mä haluaisin sitten, ennen kuin mä lopetan tämän päivän, niin tutkia, että mitä mä saan ostettua. Koska mua kiinnostaisi se erittäin paljon. Mitä? Mä oon antamassa sulle 52 takaisin. Mä oisin vararikossa ton jälkeen. Sori. Kaikki meni. Mehusta ja kahvikone. Kaikki tämmösiä plänttejä, kun tää näyttää aika ankeelta. Eikö täällä ole pöytiä? Pyörä. Okei. Eli täältä mä saan siis avattua näitä uusia. Maksais vaan 50, mutta mä haluaisin sen mehustajan kyllä ehkä. Te mietitte selvästi mun kahvilaherkku. Anteeksi nyt vain. Mutta minä seisoin tässä ja sä kävelit suoraan mua päin. Miten törkeää kohtelua.
asiakas voi olla aina oikeassa, mutta tällä hetkellä sä et ollut mun asiakas, sä et ollut mun kaupassa sisällä. Joten mä en voi hyväksyä tällaista. Tervehdys, mitä sais olla? 1 Kallen pylly ja 1 croissantti ja 1 kaffi. Joten sori nyt vaan, jos... Oho. 8 senttiä liikaa. No hei, se nyt olisi ollut niin paljon. Kai sä nyt oisit voinut sen maksaa, sen 8 senttiä mulle tippinä. Okei, sä et kyllä ollut vielä maistanut sitä, mutta mä voin vakuuttaa, että se on hyvän makusta. Mä ostan tuosta homeista kakkua ja Kallen pyllyjä lisää tänne. Nyt on aika. Nyt on aika töihin. Joka Kalle, kun käy. Pistän hinnat nousuun. Kohta asiakkaita ei näy. Okei. Mä pistän mahdollisimman korkeaksi nämä hinnat, koska mä uskon, että ne asiakkaat kyllä tulee syömään. Näin ei ollut pistetty hintaa. No heti vaan korkeat hinnat. Avataan kauppa. Tervetuloa taas rääkkäämään itseni, heti asiakas on tulossa. Tän jälkeen mun pitää mennä ottaa se lähetys, että anteeksi nyt vaan, jos joku on tulossa. Kyllähän mä se arvasin, että sieltä joku tulee. No niin. Tuoreita Kallen pyllyjä tänään tarjolla. Oha. No, mihinkäs mä tän pistän? Pistää se tonne yksi tommonen. Voilà. Kahvia. Okei. Tervetuloa Kallen kahvilaan. Tänään meillä on valikoimessamme erittäin tuoreita herkkuja. Toivottavasti nautitte. Anteeksi. Anteeksi, sekoilen tässä vähän. Näin. Mä niin voisin ottaa ton itekseen olevankin, mutta mä en halua ottaa sitä. Mä haluan ottaa ensin noin, mitkä on tuolla kaikki muut. Okei, nyt mä otin ton. Näin. Mulla lähenee mehusta ja sä oot kohta mun. Kattokaa tätä. Mihin mä tän sijoitan? Tähänkö? Onko se paikka tässä? Vai ei, kun se pitäisi olla tossa. Kukapas sä voisit mennä tähän ehkä. Tähän kahvikoneen viereen. Noin. Hei, anteeksi vain. Minä suljen kyllä nytten. Ja mitä sä olit tullut roskaamaan? Mun ei tekisi mieli palvella kyllä nyt yhtään tollasta roskaa. Ja... Joo, vaan vihane. Minä yritän tässä kuule tehdä sulle mehua, jota sä kyllä ansaitsit, kun olit tiputtanut roskaa mun lattialle. Kerrassa hävytöntä.
Toivottavasti maistuu mehu. Vai että haluatte te sotkee? Vai että sillä lailla? Tuokin tossa vihasena. Minun kauppaa sotketaan. Vain tuoreita appelsiineja käytetty. Ei homeisia. Jos olette kuullut homekakuusta, niin se on siis vaan vitsi. Täällä ei myö mitään homeisia tuotteita. Ainakaan sille, että mulle kerrottaisi. Ja jos joku täällä uskaltaakin sotkea, niin Kalle Puho on erittäin vihainen. Vai niin? Ei sitten välitetä siitä, että mä oon vihainen. No kyllä, täällä on muutkin vihaisia, mutta mun kauppaan ei tulla sotkemaan. Että ihan tiedoksi. Se on hävytöntä. Okei, kaikki loppunut. Ja sotkua. Oispa täällä pöytiä, mihin mä voisin sijoittaa mun asiakkaita, paitsi että sitten ne sotkis varmaan taas, niin se ei ehkä olisi kauhean hyvä idea. Ees antaa niitten tulla. Sori, mä en tajunnut, että me ollaan auki. Joo, no. Tulkaa vaan ostamaan. Mut mulla loppuu kohta työpäivä. Mä en oikein osaa tätä niinku rahojen siis vaihtorahojen antamista. Yritän antaa liian paljon tai välillä sit liian vähän. Noniin. Tulitte kahvilaan juomaan omia mehuja. Kylläpä oli. Muuten törkeää. Nonni. Eli semmonen oli tää mehustajajuttu. Ja nytten mä ostan täältä vielä. Ootapas nytte. Täältä mä saan laajennettua tätä mun kauppaa. Mutta siis blenderi. Joo, täällä olisi kaikki kivaa ja nämä pöydät ja kaikkea, mutta ne maksaa ihan sairaasti. Siis täältä mä saan muppi. Okei. Mä en tiedä mitä hyötyy siitä, kun mä käsin niitä roskia kuitenkin kerään. Joo, täällä on näitä tämmösiä palveluita. Mut mä ostan nyt tän. Ja mulla ei jäänyt paljon mitään, mutta täältä tuli sitten karamellimuffins ja suklaadonitsi. Ai että. Mineraalivesi ja porkkana kuppikakku.
Kylläpä on mutta hyviä. Siis 3 kappaletta tulee vaan näitä muffineita kuppikakkuja. Ihan hirveä vähän. Okei. No. Mulla on siis täällä kahvit ja croissantit odottamassa. Mulla on noin vähän rahaa. Että vaikuttaa aika niin kuin vararikolta. Mutta onneksi mä myyn niin hyvin. No niin, eli tää oli siis tällainen video nyt tällä kertaa. Painakaa tykkäysnappia, jos tykkäsitte. Ja voitte myös laittaa, jos haluatte lisää tätä pelaamista. Kiva kun katoitte. Ja tilatkaa mun Kallenalla-kanavaa, jos ette ole vielä tilannut. Ja nähdään ensi videossa. Moro!